meillikteen. Lähtöauto liikkeelle, starttiin matkaa runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään ja todella tasainen kiihdytys. Kolmekon Kaas havittelee kärkipaikkaa ulkoa. 6 Rock Poltsen rinnalla 7 Luxurious Lord ja 8 Ranch Noma Chinkin osallistui tuohon kiihdytykseen. Pakittaa nyt kuitenkin takajoukkoihin. Ja kun ollaan ensimmäisessä kaarteessa, on Kon Kaas pystynyt hakemaan johtopaikan. 2 Abbas Boppo on sen takana. 6 Rock Polt toista rataa sen eteen kiertää 7 Luxurious Lord, joka räväyttää saman tien kärkeen, kun kaarrutaan ensimmäistä kertaa takasuoralle. Näin toisessa ulkona 4 Axel Halm, kolmas ulkona suosikki 1 Blue Hill Storm, takasuoraan mennään ja 7 Luxurious Lord kolmatta kiersi avauspuolikkaan ja väliaikaan 11.0. Puolitoista kierrosta matkaa maaliin, 3 Kon Kaas seuraa johtavaa, 2 ABS Poppo on kolmas sisällä, 4 sisällä 9 Stone Isle Mustang, 5 sisällä 10 Jack Rapide ja sitä seuraa sisärataa viimeisenä 8 Ranch No Machine. Kolmannen parin kohdalla toista rataa ensimmäisenä 6 Rock Bolt, 4 Axel Halm on sen takana toisessa ulkona, sitten 1 Blue Hill Storm kolmas ulkona, 4 ulkona 11 Gene Touch. Sen takaa 12 Tomaka kolmannen kiertoon kohti kärkeä, kun vauhti on nyt maltillista. 5 Purgatorio tulee porukan hännille. Ja Tomak etenee vauhdilla kohti kärkeä, jota vetää 7 Luxurious Lord ja vetää 1000 metriä 15.5. 19.5 oli toinen puolikas. Ja viimeinen kierros käynnistyy. Tomak on edennyt Luxurious Lordin rinnalle. 3 Kon Kaas seuraa johtavaa. 6 Rock Polt toisessa ulkona. 3 pari 2 ABS Popo. 4 Axel Halm. Sisärataa seuraavana 9 Stone Isle Mustang. Tallikaarteista on runsaat 800 metriä matkaa. Maaliin neljännessä ulkona Blue Hills Storm. Se ei ole vielä aloittanut kirjaa, mutta kääntää nyt kolmannelle, kun runsaat 700 metriä matkaa maaliin, saa kirjassa eteensä numero 4 Axel Halm. Viimeistä kertaa mennään takasuoraan 7 Luxurious Lord, 12 Tomak rinta rinnan. Johtavaa seuraa 3 Kon Kaas. Kärjelle kolmas puolikas. Mennään aikaan 13.0. Hyvää vauhtia pidetty edellisellä puolikkaalla ja viimeiset 500 metriä koittaa. Luxurious Lord kiersi ensimmäisen karteen kolmatta ja haki kovassa avauksessa kärkipaikan. 12 Tomak vauhdin rauhoittua kiersi sen rinnalle, kun oli kierrosmatkaa maaliin. 2 ABS Poppo jatkaa johtavan takana ja hyvässä kirissä on 1 Blue Hill Storm. On edennyt kärki kaksikon tuntumaan, kun 300 metriä matkaa maaliin ja hyvä meno jatkuu. 7 Luxurious Lord on vaikeuksissa numero 12 Tomak kanssa. Ulkoa vyöryy 1 Blue Hill Storm ja se vyöryy voittomatsiin. 7 Luxurious Lord, 12 Tomak, 1 Blue Hill Storm rinta rinnan tullaan. Tomak kärkeen, 1 Blue Hill Storm tekee kuitenkin kanuuna pitkän hyvän kirin ja kirii. Ykköseksi, kakkosena Tomak, kolmantena Luxurious Lord, 1 Blue Hill Storm. Viimeiset 500 metriä, 15.5. Sista 500, 15.5. Kuusi minuuttia esittelyyn, lähtö 10 päivän duon avaus. 6 minuuttia till the federing lop. Voittaja 9. lähtöön on numero 1 Blue Hill Storm ajalla 14.6. Tulojärjestys 1 Blue Hill Storm, 12 Tomak, 7 Luxurious Lord, 1, 12, 7, Ede, Tol, Shoe, Onyx, Földenimo.
Voittajaesittelyyn on saapumassa yksi Blue Hill Storm. Hannu Torvinen ottaa heti toisen voiton perään, nekin toivon voiton perään. Tom Eriksson on Blue Hill Stormin valmentaja. Mikko Kivilä Oripäästä on omistaja, kasvattaja. Voittoaika siis 14,6. Lämpimät onnittelut. Hannu, saatiin, kuin saatiinkin toista kertaa peräkkäin tänne seremoniapaikalle onniteltavaksi Blue Hill Stormin kanssa. Juoksu meni tosi vähän eri tavalla kuin mitä aluksi suunniteltiin. Yksi muki mehua riitti, mutta kukkasia mahtuu vielä Hannun kouriin. Vieläkö jäi painetta? No vaikka sinun. No joo, totta, kyllä muu jäi ainakin ja kyllä hevosenkin tuntui jäävä, että saa sitten Jenna vie sen pois sitten, jos se rupeaa kummua, niin saa ajaa saman tien pois. Selvä. Kiihdytys. Siinä umoiltiin, että pitää keulapaikan, mutta vielä mitä? No joo, että ehkä se ei ollut ehkä ihan niin paineessa, että viimeksi lähti vähän semmoisella vähän turhankin raivolla lähti viimeksi siitä auton takaa, että kai se tänäänkin olisi lähtenyt, jos olisi lähettänyt sitten, mutta jotenkin tänäänkin Tompan kanssa puhuttiin sitten aikaisemmin, Tomppa sanoi, että ei ole se viimeinen lähtö, mitä ajetaan, että ei tarvitse hampaatirves lähteäkään ajaa, että ehkä sekin vähän vaikutti siihen taktiikkaan sitten sen lisäksi sitten, että ei ehkä hevonen tuntunut siltä, että se pystyisi pitämään niitä kaikkia ulkopuolella. Sitten olitte parin noissa neljännessä ulkona. Toma kiersi siihen johtava rinnalle. Sinä et sitä ratkaisua edes harkinnut, vai? No en harkinnut jo, että ajateltiin, että koitetaan sitten kirissä ja tavallaan se oli hyvä, että Tomakki lähti sinne ja piti sitten vauhtia siinä. Mutta kyllä hevonen teki hyvä juoksun sitten kuitenkin loppupeleissä, että se tuli tosi kovaa tuon lopun sitten ja loppuun asti. Mutta ei se helpoksi mennyt, neljännen kautta jouduttu jo kurvissa kiertämään. No ei joo, että lähdettiin Emman perään ja ajattelin, että Emmalla vetää pikkusen niin kuin lähemmäs kärkeä siitä, mutta jouduttiin sitten lähteä neljännelle jo hyvissä ajoin. Mutta kaikki meidän loppupeleissä vielä pikkusen haparoi viimeiseen kurviin, että en tiedä mikä harha askel siellä tuli, mutta muuten kaikki hyvin. Eikä laukata meinannut? No en mä tiedä, ei sitä kiinni tarvinnut hirveästi ottaa siinä, että se vaan jotenkin otti huono askeleen, mutta sitten kaikki jatkuu hyvin siitä homma sitten. Miten hyvä hevonen on Blue Hill Storm? No kehityskelpoinen, että kyllä se jollakin lailla tuntuu, että sen pitäisi mennä aika paljon eteenpäin, että nyt se on vielä aika semmoinen varsamainen vieläkin, että kyllä se varmaan tulee mennä joku päivä tosi kovaa, jos vaan terveyttä riittää. Ei kahta ilman kolmatta, vielä kaksi kovaa hevosta, Up and Away ja Issako Sun sinulla ajokkeena, millä mielin näiden kanssa? No joo, tosi hyvillä mieli, että Up and Away oli tosi hyvä lämmityksessä, tai sillä, että se oli rauhallinen ja Tero lämmitti Issako Sun itse, että kyllä niillä hyvillä mieli, että lähtöpaikat on hyvät ja toivotaan, että juoksut onnistuu, niin kylläkin pystyy voittamaan. Suora duo, Torvinen. No joo, nyt on kaksi täynnä, niin kuin Jukallakin, että koitetaan saada kolmas, niin pistetään paremmas kuin pikkuveli. Selvä. Ei muuta kuin tseppiä näihin, onnea tästä. Jes, kiitti. Ja 1,5 minuuttia esittelyyn lähtö, 10 päivän duon avaus. Ja tässä vielä voittaja 9. lähtöön, 1 Blue Hill Storm. Alduslähdön voittaja siellä. Voittaja oli Alduksesta onnittelemassa Esa Pussinen ja Urpo Salmivirta. Minuutti esittelyyn, en minuutti defileerin. Tuloksia. Lähtö 9 voittaja, 1 Blue Hill Storm, 14,6. Toinen 12 Tomakka, 14,7. Kolmas 7 Luxurious Lord, 14,8. Neljäs 11 Gene Touch, 14,9. Viides 2 ABS Poppo, 15,0. Ja kuudes 3 Con Gas, 15,0. Seitsemäs 9 Stonel Mustang, 15,1. 80 Chakra Beat, 15,1. 9-4 Axel Halm, 15,1. 10-5 Burgatorio, 15,2.